Siis oikeesti kattokaa mitä näille meidän mustaherukoilla on käynyt. Niistä on ihan mustat. Mut joo, totta kai ne on vielä kypsiä, mutta kyllä niitä semmoinen vähän pystyy syödä. Katsotaan tätä toista puskaa. Mitä siellä olisi? Onko siellä parempia? No ei ollut. Ei. Mustaharjat. Nyt mennään kattoo karviaiset. Toi yksi karviais, tommonen osa on niinku ihan kohta kuollut. Mut sitten tuolla on semmosia, jos on aika paljon tota väriä, niin ne on ihan sikahyviä. Ja sit siellä on tommosia keski. Nekin on ihan ok. Mut sit noin vihreät on ihan sikakirpeet. Niin.